Mä oon Pakpa ja nyt ois vuorossa peliä nimeltä. Tän nimi on Dr. Feel Bad. Vähän niinku feels bad, Batman. Batman. Tai jotain muuta, että Viodo. Mut joo, mä oon siis ilmeisesti jonkin sortin tohtori tässä. Ja tässä tulee niinku, tässä lukee, että Spacella tulee seuraava asiakas ja left-clickillä ammutaan. Niin kyllä, tässä pelissä ammutaan. Meidän pitää saada kiloja pois asiakkailta. Le du dios. Ready! Kyllä vain. Operate. Hello! Ui, kamala. Okei, eli mun pitää saada häneltä painoa pois. 97 kiloon. I'm so sorry. Ui, sun jalkasi tippuivat. Oh, oh, nyt meni. Huo. Se meni yli. Hupsis. No ehkä mä ammun vähän nopeammin, niin saada jotain aikaan. Mä menin vahingossa ylitin sen. 91. Okei, mä en oo saanut dollariakaan. Onks mä niin huono tässä vai? Okei, mä olin ilmeisesti tosi huono. Mä en saanut mania. Next day. Mä en saanut dollaria. 93. Sun mekkosi pirstaloituu nyt. Meni yli! Oi ei, meni yli taas. Mä en osaa tätä peliä. Noin. 95-77. Oi, kattokaa mitä paljon mania mä sain! Nyt meni hyvin. Tää mies on ollut uimassa ilmeisesti. Aika loppu! Mä sain näin paljon auki. Noni. Mitä mä haluaisin? Täällä on lusikka. Mä voisin avata nää kaikki, mutta otetaan minikan. Mä saan katanankin. Otetaan katana. Otetaan tämä. Otetaan lusikka. Oi. Eli nyt mulla on lusikka. Mitenköhän näitä ammuksia vaihdetaan? Oi, mulla on minikaan. Kuinka paljon lähtee, kun tää lähtee tästä? 90. Oho. Noin! Oi, mä sain lisää mania. 71. Ai. Lusikka. Mä kaivan lusikalla. Noin! 90. Noin! 91. Noin! Oi, tasan. Mitä? Se ei halunnut tasan 71. Niin, mulla ei varaa mihinkään. Mä kokeilin kaikkea muuta paitsi moottorisahaa. Miten mä saan moottorisahan? Hei, gei, mulla on myös moottorisa. Hyi, disgusting. Okei, hänellä on 93. 93 se siis on. Meni yli! Oh no. Toi lusikka on tosi ällöttävä, niinku really. Okei. Noin, nyt meni noin hyvin. 93. Miksi haluat niin vähän? Se on niin vaikea saada. 93. Miksi menee noin nopeaan? Täällä on kanuuna. Otetaan se seuraavaksi, että happoa. Ei, toisin sanoen, olen mestari operoija. Hän haluaa 82. 82 hän haluaa. Noin, se on tarpeeksi lähellä. Sä oot 200 kiloinen. Alright, Lady Jane. Noin. Näin. Sieltä taas 200 kiloinen jälleen kerran. No, 62. Miksi tää menee? Aha, viikon lopetus. Alright. Ja mun skoret on 6 onnellista asiakasta. Okei, 0 love suite failia, 5 joutui sairaalaan ja 0 kuoli. Okei, mä olin hyvä. Ai, siinäkö se oli? No koska mä en saanut kokeiltua kaikkia aseita, niin otetaanpas lisää. Eli toisin sanoen mun pitää nyt tässä saada eka nämä. Hyi kun nyki, 61. Oho, sori, meni yli. Meni vahingossa yli, mun pitäis nyt saada mania. 77. Noin, 800. Okei, oho, nyt meni aika paljon itse asiassa juttuja pois. Ai, lisää mania meitsille. Ja nyt meni yli, hupsis, I'm so sorry. Nämä menevät yli koko ajan. Eli nyt sitten seuraavana voitais ostaa mahdollisimman halpa, koska mä en saanut koitettua tätä tykkiä. Enkä happoa, enkä kynsiä. Mä en saanut ikinä kanuunan heitintä, joten kokeillaanpas uudelleen. Hello vain sinulle, naikkonen. Tai kumpi nyt ikinä oletkaan.
Nyt meni yli, I'm so sorry. Tää menee niin helposti yli, I don't like it, kun se menee yli. Oi, tasan 84. Oi, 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 oi. Tämä nykii vähän tämä peli, okei. No nyt me otetaan tää kanuuna. Noin. Mitäkään tästä tulee? Mulla on nyt kanuuna tässä. Ei saa olla... Ui. Okei, se kanuuna oli siis tollanen iso tusaus, mikä tuolla näkyy. Oho, se meni yli. Se oli kanuunan vika, että se meni yli. I'm so sorry. Miksi tää vaihtelee näitä aseita näin ärsyttävästi? Noin, mä sain lisää massia. Okei, toi kanuuna on pelottava. 94, mä en saanut mitään. Eli tästä pitää nyt toivoa, että... Noin, mä sain lisää mani. Hui! Hui! Tämä on epäluotettavaa. Dude, onks sä aivan varma, että sä haluut noin? Oh, hän halusi melkein kaiken itsestänsä pois. Vaarallinen Jannu! Ei mä ostin vahingossa toi kynnet. No aivan saa, mulla on nyt Wolverine kynnet. Mun ei pitää nostaa mitään, mut okei. Eli sä haluat 99 kiloa itsesi. Okei, nyt on probleemous. Mulla äsken Sä haluat 60 kiloa itsestäs. Oh my god, lady. Are you sure? Mä sain tasan 60, hui! Hui! Joo, kertoo toi kanuna, hui! Ei! Ihan jees, no sit mä voin tosiaan tätä happo seuraavaksi sitten jossain vai... Ai. Jaha. Ei, mulla jäi taas se happo ja se kanuna... Se rocket launcher. Eli nyt... Minä haluan ne! Antakaa ne mulle! Mä olen... Derb! Okei, toi veti aika ison palan toi kynnet. Mikä? Happoa! Eli happo on kiva asia. Noin mä sain money. Okei, ja fum! Jaksoin 7. Noin! Ole hyvä, miekkonen. Tämähän menee hyvin. Aika loppuun, no niin, mä en tee enää mitään. Me mennään näillä. Noin, sä pääsit aika lähelle sitä, mitä sä halusit. Pelottaa, kun mulla on se kanuuna tuolla, mun pitää... Pitää varoa, ettei se kanuuna vie liikaa lihaa näiltä. Okei, kanuuna, sinä puret vähän liikaa näitä mun asiakkaitani. Ei! No ihan sama, me saadaan pian tuo... Tai mikä toi on? Näyttää mikiltä kautta rocket launcherilta kautta en edes tiedä. No, se selviää seuraavana päivänä. I'm ready for you! Boom! Wolverine is here! Täyttämässä toiveitanne ihania lihaavia. Tangamies! Toi mieleen mun yksi melkein mökkinaapuri. Hänellä on toiset gepardi-tangat aina päällä. Ja hän tangaili mökkipihallansa niin, että aina kun ajoi autolla ohi, niin hänen tangansa vain vilkkuivat. Voi sitä kauhua. Noniin! Mikä se ikinä olikaan? Mä ostin sen! Noni! Mikä se on? Mikä se on? Mikä se on? Noin! Meni yli. Hoblää! Okei, Noin, ja tangamies is here again! Ei toi sanois on vähän tehokkaampi kanuunan heitin tai semmonen nice so you know. Noin, sulta pitää saada aika pallis. Okei. Ja täällä spoon. Mistä tää lusikasta tulee aina, että hyvä valinta? Miksi se on hyvä valinta? Se uusi ase! Miten sulla on noin paljon vieläkin, vaikka mä otin sulta noin paljon pois? Niinku oh my god, are you okay lady? Okei, nyt meni yli, hupsis! Mä odin katsoa sitä tilannetta. Oo! Okei, nyt meni vähän yli. Noin! Se meni vähän yli, niinku silleen ihan pikkirikkisen vain. Mut hei, 9 customeria ja lavsuitteja 0, 3 meni hospitaliin. Kukaan ei kuollut. Miten mä saan tapettua jonkun?
Ai näin se toimii. Ai näinkö siis toimii? Sä et kuullut vieläkään. Mitä? Oo, sä oot hilpeen näköinen. Kaikki menee yli. Kaikki menee yli. Noin. Tasan 80. Oo! Spoon! Joo, mä sain sun naamasta pois. Okei, sehän on vielä elossa. Okei, joo. Siinä oli vähän Dr. Feel Batman. Batman. Mä en tiedä mikä toi. Aina kun on Feel Bad, tulee aina mieleen Batman. En tiedä, tuleeko teille mieleen Batman. Kuinka moni teistä uskaltaisi tulla pudottamaan painoa minun helliin huomiini? Mä en välttämättä uskaltaisi, koska mulla varmaan lähtisi puolet kehosta pois. Kiitos noiden aseiden, mutta kuinka moni teistä olisi rohkeita, niin kuin rohkelikko konsanaan. Kertokaa vähän. Ja tälleen. No, muistakaa muutenkin painaa tykkäystä ja tilata kanava, vaikka ette olisi uusia, ette ole tilanneet, niin painakaa ihmeessä tilassa, laittakaa kello päälle. Ja muistakaa mennä seuraa muissakin mun someissa, Insta, Snappi, jada jada. Ja tältä eräs olisi moikka! Kaivan lusikaa.